Anteeksi. Hei, anteeksi. Sorry, I can't help you. Okei. 5 minuuttia jäljellä. Mä en löydä mistään. Mistä vitus on tää se Miku? Mikäs chatti päättää mun päivää? Chatti on antanut mulle joku 8 haastetta. Ja mun pitää tehdä 4 tunnissa. Miksi 4 tuntia? Koska mun kamera kestää vain 4 tuntia. On tänne erinomainen keli, eli keli suosii meitä. Vaikka chatti päättää mun päivä tänään, niin ehdota säkin jonkun haasteen kommenttikenttää, niin ehkä sun haaste pääsee ensi videolle. Okei, eli chatti on antanut mulle ekan tehtävän, eli mun pitää mennä metroasemalla, sitten siellä joku päättää mun suunnan. Mun pitää kysyä ekalta ihmiseltä, jonka mä näen, että mihin suuntaan mä menen. Okei, tosta tulee sellainen täti. Mä kysyn siltä. Anteeksi, mä kuvan itseni. Voitko päättää, menenkö mä tohon suuntaan vai tohon suuntaan? Siis miten niin? Mitä se vaikuttaa? Se vaikuttaa tähän mun päivään, että menenkö mä tohon suuntaan vai tosta. Random ihminen päättää. Okei, kiitos. No niin, elikkäs hyvä. Nyt me mennään keskustaan päin. Okei, nyt me kävellään. Chatti antoi mulle tehtäväksi, mun pidettiin jonkun paras kesäpuisto ja kesänäköalapaikka. Mä tiedän yhden paikka, joka on niinku niiden molempien yhdistelmä. Nyt mennään kattoo. Nyt mä valitsin kyllä vitun paskan reitin. Vittua. Okei, vihdoin me tultiin tähän. Reitin valinta ei ollut mikään paras. Otas, näettekö sitä? No nyt te näette, me tultiin tuolta tosta. Ei oo vaikea päätellä, me ollaan nyt Kaivarissa. Miten mä käännän tätä kameran? Hetkinen. Aika on mennyt 2 tuntia, meillä ei ole aika aina himmailla. Mun pitää seuraavaksi etsiä vielä joku kahvilan ja sitten kehu 3 ihmistä. Tuossa vieressä joku, voisin häneltä kysyä. Herra, se ei ehkä kuule mua. Hei, anteeksi. Mä kuvaan tässä somea. Voitko suositella mulle joku sellainen hyvä kahvila? Mikä on hyvä sellainen kesäpiilokahvila? Oh, I'm so sorry. So I'm filming for my social media. I have to ask a random person that where's the hidden gem of Helsinki cafe? Do you know anything? Sorry, I can't help you. I'm here only like 12 hours now. Okay. In 3 hours I'm leaving up north, so All I right. don't know. Have a nice day then. Yes. Sellainen ole, että mä en saa tehtyä nämä kaikki haasteet sitten 4 tunnissa, mutta me tehdään ne joka tapauksessa loppuun. Jos mä en saa ne tehtyä, niin mä otan jonkun rangaistuksen tuossa kommenttikentässä, joten kirjoittakaa ne siihen ihan mitä vaan. Mä otan sieltä parhaan, niin sitten teen ne seuraavassa videossa jossain vaiheessa. Seuraavaksi mun pitää kehua 3 ihmistä ja sitten etsiä jonkun kahvilan. Ne tyyli voidaan kysyä, niin tehdään ne kaikki samaan aikaan. Voidaan yrittää. Anteeksi. Moi, anteeksi. Sulla on tosi hieno laukku. Voinko mä kysyä sulle pari somea varten kysymystä, jos ei aika? Okei, ei se mitään. Hyvää päivän jatkoa. Eikä tappio tuli, mutta ei se haittaa. Mä ainakin kehun yhtä ihmistä. Anteeksi. Mä teen tässä somea, niin löytyykö sulla pari, mihin saa aika vastata muutamaan kysymystä? Liittyy elämänvinkkeihin. Elämänvinkkejä? Joo, jos teitä löytyy semmosia. Elämä. Niin, esim. Mitä tekee sinun onnelliseksi? No luonto. Luonto? Okei. Kesä. Joo. Jos puhutaan kesästä, niin mikä on sitten kesämuisto, paras kesämuisto? Olla mökillä saunan jälkeen. Okei. Istuu puistolla ja katsoo merelle. Ihanaa. Se on se tärkeä. Se on hyvä. No okei. Tässä onko teillä mitään suunnitelmia tänään? Ei. Ei oo? Okei. Ihan rauhallista chillipäivä. Joo. Ihan kiva. Paljon tässä kahvilla. Joo. Kaupasta ja... Okei. Nonni. Ja jos voisitte matkustaa mihin tahansa niin kuin juuri nyt, mihin sitten menitte? Ulkomaille. Niin, tää ihan mihin vaan, vaikka Espooseen. Jos... Turun saari. Okei. Mä en nyt ite käynyt siellä, mutta kuulemma siellä on hyvät maisemat. Joo, okei. Jos te voisitte päättää mun lounan tänään, niin minkä te valitsisitte minulle? Vaikea kysymys. Pizza tuolla saaressa. Okei. Siellä on Sirpalle saaressa ja upea pizza. Selvä, selvä. Teillä PTV tänään tosi upea asuu muuten. Hyvää päivän jatkoa. Kiitos teille. Eli kehun yhtä ihmistä ja sitten hän päätti mulle lounaa, eli mä menen hakemaan pizzaa. Moi! Voisin ottaa tavallisen pienen tropicaanan, se 10 ja 1 juoman, kiitos. Pienen. Kiitos. Tästä läpi mitä me tehtiin, eli me käytiin lähimmällä metroasemalla. Me löydettiin paras puisto. Näköala. Kahvila puuttuu vielä. Kehuttiin 2 ihmistä. Tuntematon päätti lounaa ja ystävyystyi sen kanssa. Sitten mun pitää vielä löytää erikoiset ihmiset. Sitten kysy 5 ihmiseltä syvällinen kysymys. Tuntematon ihminen keksi aktiviteettia ja paras kahvila.
Hei, kiitos. Oli hyvä makusta pizzaa. Noniin, kiitos. Hei, me saatiin taas yhden tehtävän valmiiksi, eli kehu 3 ihmistä. No, kehu sen pizzan, sama asia. 1,5 tuntia jäljellä, mulla on vielä 3 tehtävää, ne on vielä ne vaikeimmat, eli löydä erikoinen ihminen, on käynyt 20 eri maissa, puhuu 3 kieltä, harrastaa jotain outoa, 3 eri ihmistä. Ja sitten tuntematon henkilö keksi aktiviteetteja ja kysyi 5 ihmiseltä yksi syvällinen kysymys. Yksi syvällinen kysymys. Mikäköhän se voi olla? Mikä tekee sut onnelliseksi? Onko raha tärkeää? Mitä rakkaus merkitsee sinulle? Meillä on siis edelleen täällä Pullanlinnassa, mä en halua olla täällä, mä haluan mennä keskustaan. Täällä ei oo ketään. Onko täällä tyyppejä, mutta en mä uskalla kysyä. Aivan shy. Okei, siis mä nyt mietin, kun tässä on kysy 5 ihmiseltä yksi syvällinen kysymys. Mä voisin tyyli etsiä jonkun seurueen. Sitten kysyä siellä samalla kaikki. Nyt on tämä nopea sidequest. Täällä on sellainen ihana second hand windawe-paikka. Hei, anteeksi. Sori kun häirisen teitä, mutta olisiko kysyä teiltä muutaman kysymyksen? Tai yksi vaan. Sorry. Ne ei halunnut vastata mulle. Ne ei vaan sanonut mitään. Toki ne luuli, että mä oon joku semmonen skämmipervo. Nyt kyselee onnellisuudesta. Jatketaan matkaa. Hei, anteeksi, jos mä kysyin sulta yhden kysymyksen. Okei. Ei sitten. Mä haluan ottaa ne just ne, jotka vaikuttaa ystävällisimmiltä. Ja kaikki näyttää low-key ilkeet. Mä uskalla kysyä. Hei, anteeksi. Saisinko kysyä yhden kysymyksen? Nopea kysymys. Mihin se liittyy? Onnellisuuteen. Okei. Nyt mä mietin, onko se niinku liian jotenkin sellainen poliittinen, niinku siis semmoinen uskonnollinen kysymys. Okei, mun pitää vaihtaa kysymyksen. Okei, mulla on alle tunti aika ja mä en uskalla kysyä keltääkään. Anteeksi, saisinko kysyä teiltä, mikä on teistä avain onnellisuuteen? Mikä? Avain onnellisuuteen. Mikä tekee teistä iloinen? No ystävät. Ystävät. Niin, Ihana. että tässä on paras ystävä ja nyt Okei. tavattiin. Okei, Joo. kiva. Kiitos Joo. vastauksesta. Anteeksi, voinko mä kysyä teiltä yhden kysymyksen? Mikä on teidän avain onnellisuuteen? Varmaan urheilu. Urheilu? Okei. Joo. Mitä urheilet? Kiiri. Oi, kiva. Ja jos mä kysyn vielä yhden, että mikä on Helsingin paras kahvila? Ehkä, en tiedä. Miku. Joo. Okei, missä se on? Kampis. Selvä. Kiitos. Kiitos. Okei, nyt me saatiin kahvilaan sijainnin ja mä tarvitsen vielä yhden vastauksen. Mun silmä lensi kärpänen. Joo. Se on vieläkin tossa. Hei, anteeksi. Voinko mä kysyä teiltä yhden kysymyksen? Do you speak Finnish? No, okei. Okei, se oli AK. Täältä saa. Mä oon Espresso osannut tämmöstä Peach Please Frappinoa täällä vielä muutamat maistia. Ja toikin oli kärpäset ekstra Niin, mä mietin just, oliko se noista. Saisinko ottaa yhden? Totta kai. Saisinko kysyä myös teillä yhden kysymyksen? Ja? Että mikä tekee teistä iloinen ja onnellinen? Mä nää säätänään. Okei, ja tää on muuten aika hyvä. Kiitos. Oikeastaan eli vaan yksi tehtävä jäljellä. Se on aika vaikea muuten. Eli 3 eri ihmistä, joka on käynyt 20 eri maissa, puhuu 3 kieltä. Ja mikäs yksi olikaan, en muista. Mutta mennään. 能问一个问题吗？可以。我拍视频。你会说3门语言吗？可能不行，那我会说一点点，哦中文 ，OK，可以，可以算可以，因为我是就做挑战，找一些人，所以说你可以说3门语言是吗？韩语不太熟，韩语不太能说一点点。好，那好，可以。那好，谢谢你，够了。Okei, hän puhuu 3 kieltä, mutta Korea puhuu todella vähän. Lasketaan se. Yli 20 eri maissa, niin se on vähän vaikea. Varmaan tyyli pitää etsiä joku unkin. Voinko mä kysyä teiltä yhden kysymyksen? No ei. Okei. Jos mä halusin etsiä semmoisen henkilön, joka on yli 20 eri maissa, niin tyyli jonkun turistin. Ei se räppäri vaan se oikein kunnon turisti. Se on TURISTI. Joku sellaista paperia. Nyt me ollaan matkalla tonne Senatorille. Siellä on varmasti turisteja. Mä vannon. Tää sama seuraa, kenet mä näin tyyli tunti sitten. Vähän AK. No, mikä siinä? Ne tunnisti mut ja mä tunnistin heidät. Hey, excuse me. May I ask you one question? Sure, what? Have you been to over 20 countries? Oh, yeah. Really? Okay, how nice. You're the first one because I'm trying to find one person who has been traveling so much. Yeah. So what's the best part about? Over 100. Wow. So may I ask you where I come from? Are you in a rush? The States. States. Wow. From the States. Okay. Thank you. Thank you. Have a nice day. Me saatiin se valmiiksi. No nyt meidän pitää mennä itse takaisin tonne kamppiin, koska siellä on se kahvila. Tultiin takaisin kamppiin. Luki mun pitää etsiä infopisteen, koska mulla ei hajuakaan. Missä se on mimo paikka on. Löysin sen paikan. Okei, nyt mennään.
Se nimi olikaan Miku Miku, ei olekaan Mimo, Mimo, Momi Momi. 5 minuuttia jälkeen, en näistä mistään. Mistä vituksen taas se Miku Miku on? Löysin, mutta eihän toi on kahvila. Ja... Miku Miku. Kotona ollaan, unohtakaa sen kahvilan keissi, koska mä just tajusin, että mulle puuttuu anyway puolitoista tehtävää. Eli mun piti vielä kysyä tuntemattomalta ihmiseltä, joka keksii mulle aktiviteetin. Chatti on niin laiska, se ei halunnut keksiä mulle. Ja sitten mun piti etsiä jo yhden tyypin, jolla on outo harrastus. Se olisi ollut helppoa, koska mikä tahansa voi olla outoa, jos sä teet sitä outoa. Anyway, kiitos kun jaksoit katsoa tähän asti. Mä oon myös TikTokissa ja IG:ssä. Ai niin, kirjoitakaa siihen kommentin, että mikä on se rangaistus. Tai siis haasteen, minkä mä teen ensi videoa. Nähdään ensi viikolla. Kiitos.